2. Lähtiin pitää loppuun asti vaan kotiin. Ja näin on ottelu päättynyt SSV 6-5 voittoon. Noin 20. Joo, oli erittäin tärkeä peli sen suhteen, että 2 pistettä saatiin lisää ja vähän saatiin etumatkaa klassikkiin. Se oli erittäin hyvä. Että panosta oli ihan hyvin ja oli kiva, että yleisökin oli mukavasti paikalla. Me vähän herpaannuttiin siinä ja ruvettiin keskittyä ihan epäolennaiseen. Kaveri pääsi hyvin peliin siinä. En tiedä mistä voinen. Kai se on se tuomarin keskittyminen ja oma peli sakkaa siinä. Mutta ei mitään, loppuun asti kuitenkin nöyrästi taisteltiin. Kyykittiin ja tehtiin liikas duunia, että ei mene enempää maalle.